tuosta ja... No niin. Nyt pitäisi olla soundit kohillaan. Katsotaan kuka ehtii ulista vielä sitten streamin loppupäässä, että soundit on vieläkin persissä, mutta anyways, niin tota... Viimeksi tapeltiin Hindinda vastaan. Ja me oltiin aika suolaisessa checkpointissa. Hindinda ei vielä hoideltu, mutta se tullaan hoitelemaan tässä varmaan hyvin lähellä, lähitulevaisuudessa. Mutta ainakin sitä helvetin temppeliä ollaan nyt lähellä, missä on lisää tietoa siitä, missä on Shambhala, missä on Sintamanistone, missä on paljon muitakin asioita. Joten ei muuta kuin lähdetään pyllistelemään eteenpäin ja pahoittelen vielä kerran, että nuo metelit oli ihan päin vittua säädettyä tota aikaisemmin. Se johtuu vähän puoliksi siitä, että tää kun tää collection... Come on. Että kun tää on tää collection remasteri, niin kaikki on samalla levyllä, niin mä en huomannutkaan, että nää säätyykin melkein sitten tota niin kaikki, kun säädät yhdessä pelistä metelit, niin kaikki säätyy. Mut tota niin... Ei voi mitään. Se kaikille kuulokkeiden käyttäjille helvetin hyvä pätkä, mutta tota niin... Kaikille muille niin sit vähän onnettomampi tapaus. Mutta nyt olen säätänyt ääniä ainakin pikkusen kovemmalle tuosta pelistä itsestään, niin... Nyt kuulette kaiken niin kun Drakein ähinän ja pöhinän ja laukaukset ja toiminnan ja dialogin ja muun pikkusen paremmin olitte kaiutin tai kuulokekäyttäjiä. Jossa tuleekin mieleen, että mun pitää laittaa omassa päässäni vähän pienemmälle kuulokkeita, että mä en halkase omia korviani. Mut joo, tota, pyöritään eteenpäin ja tota niin niin. Ei muuta kuin katsotaan miten paljon hankalammaksi tämä peli voi vielä heittäytyä. No, näin paljon. No, se kiva, kun nää alkaa silleen mukavalla tavalla nämä striimit ja... Voi vittu, mulla ei oo latinkia tähän ohjaimeen. No, tota... Haetaanpas sekin vielä äkkiä. Voi helvetin perkele. Voi voi voi. Ei mahoton, voi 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 voi. Tälleen hyvin varauduttu tähän striimuun, kun tuossa keskellä päivää tuli töihin info, että saan ollakin yksin kotona, niin tuota... Hieman yhtäkkiä yllättäenhän minä tähän rupesin, mutta ei se haittaa mitään ollenkaan, koska... onpahan aina se YouTuben puoli. Mistä niitä ei vieläkään kukaan katso? No niin, tää on varmaan tää paras puoli tähän touhuun. No. Totta kai se saatana nousi ylös itestä. Olihan täällä granaattejakin, minä en vähän mietin. Ei vittu! Mitenkä tää on niin ilkeä tämä peli? Ei jumalautaa! Ei mä voi olla näin huono.
kyykkyyn nyt. Helvetti. Noin. Nyt rupeaa vähän lähtemään paremmalla tavalla. Ja näin. Niin, tämä Uncharted 2 on osoittautunut pikkusen vaikeammaksi kuin luulinkaan, koska minä en todellakaan odottanut, että noilla vihuilla, tai siis no, kyllähän minä sen tiesin, että noilla vihuilla on näitä aseita, mutta en todellakaan muistanut sitä, että niillä voi olla näitä aseita. On kyllä niin vitun kauniita nää Drakein mörinät muutaman kilon takaa. Hiding. Tietenkä tämmönen elefantti pystyy piiloskelemaan. No joo. Oikeastaan. Oi, oi vittu! Just menisin sanoa, että komiasti mä en, mutta unohdin, että porukan nimi on Vituiksman. Oli kyllä kiva, että nää streamit on aina ihan vitu huonoihin aikoihin, niin kukka ei pääs kaatumaan näitä. No, on paha. Monologia juupatuuman puolelle sitten. Missä se toinen? Kun noita granaatinheittimiä oli tässä, tuossa on se toinen. Fiksummat varmaan ihmettelee, miksi mä en käyttänyt tätä granaatinheitintä tuohon yhteen läjään, mutta mä tarvin sen kuteja ihan tässä kohta. Täällä ei muistakseni tälläkään reissulla ollut mitään. Nope. Nate, look out! Tahtoisi kovasti piiloon, ui! Hyvä, minä. Joo, miniganin taakse. Tais minigani ja piilon tommosen puupöydän taakse. Varmaan kestääkin. Ai paska. Tässä on hauska tehdä, mutta ai. Niin siis tässä pystyis steltti tappamaan nuo vihut. Koska tässä aktivoituu steltitapot jokaiselta, niin kun, jos olet kyykyssä nurkalla tai niin tälleen tässä kohdalla, niin tää lähtee aina tekemään steltitappoja. Steltit on aina yhdessä kuolemia. Hehehe.
Ei. Miten voin olla näin huono ampumaan, saatana? No, osun nyt vahingossa edes. Muija valehteli. Osui enemmän kuin kaksi kertaa, eikä vieläkään räjähtänyt. Tuo! Tässä on muistaakseni myös semmonen failsafe, että tähän spawnaa koko ajan lisää näitä granaatinheittimiä. Oi paska! Älä! Drake, älä kuole. Pienistä. Vaan nauti sienistä, perkele! No. Perkele. Noin. Mene piiloon. Hittuu! Miten mä nyt oon noin paska tässä? Tää meni vittu murskaavalla yköiselle. Tuosta hyväksi todetulla tavalla äijähengiltä. Miten voi osua näin huonosti? No. Niin, sit kun mä oon katoon, niin mä osun aina. En tappanutkaan itteni. Tapoin sen pitun kopteri, haha! Perkele. Toisin kuin kappale sanoo, lihavat ei ole lepposia. Jumaliste nääs. Tossa jos olisi tajunnut farmata, niin olisi voinut farmata itselleen noilla granuheittimen kuteja, mutta ei ole niin järkevää touhua, jos pelaa tätä helvetin suolasettiä niin kuin minä. Tuo kopterikin muistaakseni ottaa aina saman määrän damagea. Elikkä tommosen, mitä 10 osumaa, kun toi oli hetkinen.
Näinkö minä oikein? Että jossain olisi treasure. Ei siellä. No, mitähän lien näin? Hyvän näköiset maisemat ainakin. No, eteenpäin. Ainakin jumalattomasti on pistolin kuten jos ei mitään muuta. Ui. Täällä saatto olla muuten vessi. Kaiken tuon keräämisen jälkeen löytää vessi yhtäkkiä täältä. Tunne itsesi voittajaksi. Wire. That's our way down. Go, go. All right, all right. Granaatti heitinkin uppoo tuonne läskeihin. Are you okay? Oh, God, that hurts. I'm gonna find another way down. All right. Täällä on tämmönen tuttu kaveri. Grillattua helikopteria. Tätä en mä muistaakseni tätä nurkkaa tutkinutkaan kovin tarkkaan, mutta no. Aina saa hävetä ja kärsiä. Onhan tämäkin paikka tuttu ihan dyystin läpi. Joten ei muuta kuin etiä kohti. Siinä yrittää Naughty Dogin pojat säikäätellä. Se liikkuu. Dappa ja zombikopteri. Out from hell. Eiku hetkinen, minä haluan takaisin ylös. Enpäs minä pääsekään. No ihan sama. Don't you? Hey! Nate? What the hell are you doing here? Jeff, don't! Wait. You know this guy? Yeah. This is Drake. Oh. Sorry. So, what's your angle on all this misery? You gonna plunder a few temples? Loot the museum? It's nice to see you too. Suppose you're here for some noble crusade, right? Actually, we're trailing a fugitive war criminal. Zoran Lazarevich, have you heard of him? Isn't that NATO's job? Well, they think that he's dead. Killed in some bombing raid. Oh, and you're here to prove otherwise. You know what? This guy's a real monster, Nate. We're talking torture, mutilation, mass executions. Ick. Fuck. See, now he's plotting something new. But why out here? Why tear apart the city, you know? It just doesn't make any sense. Oh. What? Now, tell me you don't have anything to do with this. That's ridiculous. There you are, Nate. I think I lost them. Oh, whoa, whoa. It's all right, Chloe. They're journalists. We need to keep moving if we want to stay one step ahead of Lazarevich, so... Oh, man, Nate! Hey, wait. Now, don't jump to conclusions, Elena. I'm sorry. Am I sensing some history here? Oh, Elena Fisher. Last year's model. No. Glad you find this so funny. Well, it's just I never figured you for the white bread picket
defense type. Hey, she's a lot tougher than she looks, thank you. Oh, what? She broke your heart. Oh, please. She did, hey, you know what? She? Maybe I broke hers. Oh, yes, Casanova. We need to get moving. Wait. They're coming with us. Can't be serious. Yeah, I am. I mean, I can't just ditch him in the middle of this mess. They're only going to slow us down, and if we Chloe. Caught, if Lazarevich catches you and me together... I'm not leaving them behind. You don't always have to play the bloody hero, you know? Nate! Just dance with the one who brought you, all right? Oh, yeah, love. They're still coming with us. Well, we don't need saving, Nate. Thank you. You might want to rethink that. Shit. Run! Oi, Oko! Look out! Oh, what's next? Hei, tuolla on joku pysyy, mitä mä en oo aikaisemmin huomannut. Mikä pysyy täällä on? Jumalauta, täällähän on mossi. Missä on minun granaatti heti sitä paitsi? Bergels. Mä en vittu ymmärrä millä ne ampuu, mutta se sattuu aivan homona. Itse asiassa Nate, kiitos minun, sinä oot oikeesti vähän niinku pyytänyt tätä. Elena, voitko ampua tuon jätkän tuosta? Nyt tuo Jeffi kuolee varmaan tohon. Mut joo, toi tota niin... Tosta kutsuneesta, jos joku true gamer osaa päätellä jotain, niin kohta tulee kaikkien videopelien kuningastehtävä, mistä kaikki tykkää, kun kenelläkään koskaan mitään valittamisen varaa näistä erään Fordin automallinkin nimisistä tehtävistä. Perkele! Osaispa ampua. Look out! Oh, what's next? I don't ask for this trouble. Vittu, että en ihan niinku oikeesti meinaa osua. No hyvä, että botit osuu. Look out! Oh, what's next? I don't ask for this trouble. Tuohonko se nyt män? Hirvää veri vaan roiskuu tuolta yhdestä paikasta. Joo, toi oli hyvän näköinen. Random laakeva joka paikkaan minuun osuu melkein kuuluttavasti. Onko vessissä mukaan damage drop-offi? Niinku, että matkan aikana osuman... en osaa puhua enää apua. Eli ei tee pidempään tuohon matkaan enää hirveästi lämää. Kyllähän tuo nyt saatana tipahti yköstä. Tän... Perkele! Mitähän pyssyjä täällä on? Look out! On tällä sentään AK. Jee. Clear out!
Voi nyy. Look out! Oh, what's no, next? Mit vittua, kun minä tänne menin? You still doing this? Don't ask for this name! Gurp! Look out! Oh, what's next? You still doing this? Don't ask for this trouble. Pretty good shot for a journalist. I've had some practice. Just keep moving. Onko mä tämän rauniotakaan tutkinut yhtään sen tarkemmin? Joo. Mun tässä osassa ruvettiin työntämään noita treasureita tuonne yläkertaan, elikkä niinkun tuommoisiin ylhäällä oleviin paikkoihin, sun pitää ampua aseella alas se aarre sieltä. Et sä voit kerätä sen, tai sitten sä kiikut semmosella narulla tai lianilla lähemmäs sitä aaretta ja nappat sen keskellä ilmalentoon. Niin dude. Sen takia olen löytänyt paljon vähemmän noita, koska ykkösessä oli helppo aina etsiä kaikki nurkat ja ynnä muut vastaavat läpi, mutta sitten kun nostettiin tuonne yläilmoihin nuo, niin sieltä mä en ole niitä löytänyt. Ihan samalla tahdilla kuin aikaisemmin. Help me with this door. On three. One, two, three. That's it. Thanks. Great. How are we gonna get across? There's a ladder on the far side. Maybe we should swim across. Current's too strong. We'll never make it. Tässä onkin tämmönen buslenpoikainen kunnes tuosta. Good thinking. Well, that'll get us halfway there. Mutta läppä mitenkä tässä luotettiin ihan vitusti munkki. Että tämä temppu onnistuisi neitiltä. Mutta se on osa tätä taikaa tässä pelissä. Että hommat vaan skulaa. Aa, joo. Go on, boost you up. Hui, kun tää liikkuu nopeasti vielä tän pöntön kanssa. Tuonne. No, eihän tuommoista nyt ollut minkäänlainen puhe, saatana. Mitenkäs tuolla tavalla? Tässäkin on yksi asia, jonka tein ykösen tempulla, jumalauta. Se nyt on varmaan vähän vaikea uskoa tällä hetkellä. Noin. Think that'll do it. Pretty sweet, huh? Hirveä öheltäminen ja pöheltäminen kuuluu vaan off-screenissä. Mennään itsekin öheltämään ja pöheltämään.
No, irti saatana. Lissee mossin paukkuja. Voi ku on ihanat. Perkele! Tuo ei ollu vaan ihan hirveen ihanata. Mistä mut ammuttiin?